Tänään meillä on tulossa todella erilainen jakso, mitä meillä yleensä on. Pauli Varsila, 17 suurkalan mies, joka on Suomen eniten, laittaa erittäin kovaan haasteeseen. Me lähdetään täysin tuntemattomalle järvelle, missä Pauli ei ole koskaan käynyt, sillä ei ole mitään lähtötietoa tästä paikasta. Ja me lähdetään katsoa, että miten Pauli lähtee harjaamaan tätä paikkaa ja millaisia kaloja siellä löytyy. On siinä. No niin. Oi hyvä ahve, hito hyvä ahve. Ei vittu. Pale ei tietenkään tiedä tästä yhtään mitään. Se on tällä hetkellä hoitamassa lasta himassa. Mutta meillä on järjestetty lastenhoito ja kaikki muut. Ja kohta me huputetaan kaveri ja kaapataan se pois sen oman pienen lapsen luota. Ja sit saa näyttää teille ja mulle, että miten uutta järveä kalastetaan. Lähdetään hakemaan Pale. Onhan sulle semiväkivaltaista käsittelystä. Otit sen reikille. Kato, ettei tuu verta nenästä. Moi. Sut kaapattiin just. Mitä tää oikein on? Nyt se näkee siellä. Ei se näe. Nyt se on kuule Pale. 17 suurkala on nyt tullut sulle. Sä oot Suomen ykkönen. Eli joidenkin mielestä joku voisi sanoa Suomen kovin kalamies. Ja nyt me laitetaan sut haasteeseen. Nyt lähdetään ihan uudelle järvelle, sä et ole ikin käynyt siellä. Mä oon skoutanut, pitäisi olla hito hyvä paikka. Ja sun pitäisi saada meille nyt hyviä kaloja. Miltä kuulostaa? Mitäs paljon veikkaa, että olet siellä edessä järvi, missä et oo kalastanut tai mitä sä et oo ikinä edes kartalta kattanut, vai onks tää jokseenkin sulle tuttu mies? Mä oon ihan varma, että nimeltä mä tiedän. Mutta ei kerrota sulle nimeä. No sit mä en kyllä tiedä välttämättä. Tunnistat sä rannat sitten. Sä et saa karttaakaan katsoa tietenkään päivän aikana. Tää kuulostaa kyllä just silleen aika hauskalta haasteelta. Tämmöstä aina vähän niinku toivon, että joku tulisi kaapaa ja se veisi uudelle järvelle. Ja nyt tänään se tapahtuu oikeesti. Ja mainitaan nyt vielä erikseen, että nää ei oo siis Pale polttarit, että vaikka muista Pale, että jokainen sana mitä sä nyt sanot, niin sitä voidaan käyttää sua vastaan. Nyt saa nousta. Ai, ollaanko me perin? Joo, saa laatatakin, jos tuli huono olo. Hirveä. Tässä vaiheessa voi ottaa hupukin pois. Okei. No niin, näyttääkö tutulta? Kerro Seika, kato ympärillesi. Mäkään en voisi tehdä ihan jokaista paikkaa, missä Pale on käynyt, mutta aika varma. Ei oo kyllä yhtään tutun näköistä. No niin, ensimmäinen onnistuminen. Ja sitten Pale päättääkin seurata onnistumiset, en minä. Siistin näköinen mesta. Kirkas vesi ja... Ai että. Jännää. Jännä nähdä. Vähän fiilis nousee. Kyllä, kyllä. Pauli tosiaan napatti aika äkäseen himasta ja se ei mitään kalavälineitä ottanut mukaan, mutta ei hätää, nimittäin tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Shimanon kanssa ja Shimanolta on meillä nyt täällä kaikki tarvittavat välineet niin keloista kuin vavoista tähän päivään Paulille. Me ollaan Shimanon vapoja ja keloja käytetty siis vaikka missä kalastusmuodossa jo ennenkin. Meillä on ollut haukihyrrät Shimanolta, me ollaan onginnan puoleen käytetty karppivapoina, keloina Shimanon tuotteita. Meillä on ollut jigi- ja lappikeloina myöskin Shimanon kamaa. Eli todellakin tuttu merkki meille. Me tiedetään mitä laatua me tullaan saamaan. Ja nytten saadaan vielä tää jigi, ahve ja kuhapuolikin todella prima kuntoon. Eli Pauli, sulle ei ainakaan nyt tekosyynä ole se, että välineet ei olisi kunnossa tähän rupeamaan. Tekosyyt käy vaan koko ajan enemmän vähin, että Kyllä. mihin voi enää verrata. Kyllä, BKK uudet jigipäätkin saapui just nyt meille pikalähetyksellä, että saadaan nekin testiä. Et sanotaan, että nyt on, niinku ihan kaikki paljon kunnossa. Ai. Nyt oikeasti katsotaan, onko 17 suurkalalaji mies. Kuinka kova se oikeasti on? Ei, siis tiedätkö, meillä ei mitään hätää. Ei ole vielä yhtään hikikarpaloa otsalla. Toi on valmis. Noniin, jes. Eli nyt mitä Palen pitää saada on vähän kuin tällainen J-Cup-kortti, eli 1 hauki, 2 kuhaa ja 3 ahventa. Siellä on nyt alkuun pelkkä kartta käytössä, eli vähän tällainen kuin perinteinen, mitä mökkikalastaa tai
peruskalastaja niin kuin vähintään pystyy. Et yleensä kaikista järvistä löytyy ne syvyystiedot, niin palvelu nyt se kartta käytössä ja sillä perusteella pystytään aika hyviä päätöksiä, että mihin lähdetään. Löytyy pari monttua, eli syvääkin vettä löytyy, mutta sitten kuitenkin kohtuu matala, että sanotaan niin kuin yli 6 metrin vettä, niin näyttäisi, että ei välttämättä oo. Sun pitää saada ekat kalat kortille. Mitä ne on ja mistä lähdet hakemaan? No tässä on itse asiassa aika hyvä tää syvänne tässäkin päässä. Kyllä mä sanoin, että tästä mahdollisimman läheltä ramppi, että ei tehdä sitä klassista virhettä, että painetaan järven toiseen päähän suoraan, vaan aletaan niin kuin mahdollisimman läheltä. Tossa on niin kuin kaislikkoa näyttävästi vieressä, ei ole mökillä ketään asukkejakaan, niin tosta vaan lähdetään hakemaan se ensimmäinen korttikala. Onko se sitten hauki kaislikosta vai joku muu? Mä veikkaan, että se hauki tai ahven tosta voi kyllä tulla. Tässä on syvää vettä vieressä, niin molemmat on varmaan ihan mahdollisia. Mikä on paljon sun tavoite? No, sanotaan, että tavoite on, että me saataisiin ne ahvenet se hauki. Kuhista mä oon niin skeptinen, että tässä ei välttämättä ole. Se on, jos täällä ei ole kuhaa, niin silloinhan se on mahdoton. Mutta jos täällä on, niin kyllä me varmaan niitäkin sitten saadaan. Tuossa oli vähän niinku... No tuolla on yksi tommonen 6 metrin monttu, jos sieltä ei kuhaa löydy, niin sit mä oon kyllä aika pulassa. Mutta ei nyt lähdetä vielä maalaille piruja seinille ennen kuin aloitettu. Niin... Saaks tähän sanoa vielä, vaikka Pale päättää päätöksen, niin mä luulen, että kuha ei välttämättä tähän aikaan välttämättä ole siellä syvässä, vaan voi olla myös kutusorakoilla tai kivikoilla. Mutta tää on nyt tällaista, että Pale tekee ne päätökset. Joo, mutta nehän monesti on siellä lähellä niitä syvänteet, mutta katsotaan. Katsotaan miten meidän käy. Kyllä mä oon ihan kohtuun luottavainen vielä tässä vaiheessa, kun ei ole hirveästi heittoja heittää. Muutama tuossa äsken heitettiin ja lähdettiin, mutta... No niin, eikä lähdetä piskoon. Joo, lähdetään kattoo. Pale uskoo, että tässä on nyt ahventa, niin laitettiin vähän kevyemmät seitit. Mulla on sellainen X-Pride 5-15 grammaa ja tällainen hyvä jigauskeppi tähän näin, niin katsotaan. Ainakin mulla on luotto, että tulee. Kyllä, ja mulle tuli tämmönen Zodiacsen ihan vastaava ahven koko luokan keppi. Tosi herkän tuntunen kädessä, niin lähdetään täällä kattoo, jos ne herkimmätkin baitit tulis ylös. Katsotaan miten meidän käy tästä näet. Ihan luotto tähänkin paikkaan. Tässä voisi olla. Siinä on aika ahve. Tai voi olla haukikin itse asiassa. Itse. Tää ottaa nopeaa. Ihan hyvä ahve. Ihan kohtalainen. Mä syppaan. Noniin. Aika tuuri oikeastaan melkein pitää sanoa, että mä vähän ajattelin, että tässä voisi olla keskellä lahtea vähän kookkaampaa ahventa, mutta en mä nyt ajatellut ekalla heitolla sentään. Eikö heitto Zodiacsella ja Vanfordilla toi heti ihan nätin? Toi onko tää hyvä mitta tähän? Siistin näköinen, vähän tämmönen vaalea. On se yli 30 senttiä kuule. 30 senttiä. Eikö se ole se raja niissä kaikissa kisaformaateissa 30 senttiä? Taitaa olla vähemmänkin. Varmaan vähemmän. 30 senttiä on ihan ok jo. Joo. Päästäänkö takas? Toi antaa jo semmoista luottoa, että kyllä me kortti kairataan. Kyllä me kortti kuule kairataan täyteen. On kyllä ihan pirun hyvän tuntunen tää keppi. Siis nyt kun pääs kalaakin kunnolla väsyttelee, niin tosi herkkä kärkiä. Mä olen aika varovainen tarppi silleen, että sai kuitenkin pysy kiinni. Että... Oi jyttä! Hitto se tuntui hyvältä. Ihan tosta veneen alta. Se refleksi kattominen kaikuu. Niin Voisi olla kartta vastaan. Tottunut katsoa sinne suuntaan. Otanko haavi? Ota vaan haavi. Tai no, on kyllä ihan hyvä. Ota vaan haavi, kun se saa vielä. Hyvä kokoinen on. On kyllä. Oi hyvä ahve, hito hyvä ahve oli. Oi. Pidä vaan vedessä. Joo, ihan hito hyvä. Ihan hito kova. Puolen kilo ahve. Noniin. Sä toit olla meidän hyvälle järvelle selkeästi. Älä nyt, ei tää nyt järvestäkin, kun paljon valinnoista. Siis, mitä mä oon mukaan tässä tehnyt, kun valinnut järven, kun paljon antaa vavan käteen ja antaa uistimen käteen ja kertoo mihin heittää, niin... Saattoi oikeesti olla kans iso ahve se äsken. Ihan varmasti sun, mikä sulla oli iso ahve. Totta kai se oli iso ahve. Melkein 37, 36. 36, vähän päällä. Kyllä hieno. Se on se ihan karon vajaa varmaan puoli kiloa. Kyllä hienoja ahvenia, tosi hyvästi. On se kova. Millä tuli? Tuli tuollaiselle kalajikille tossa, minkä valitsit just äsken mulle.
Se kohtalo paukkuu lisää, niin otetaan pieni siirtymä johonkin suuntaan. 20-30 metriä ja sitten kokeillaan uudestaan. Varmaan liikkuu tässä alueella. No, ainakin kortti on hyvä saada eikä täyteen 3 ahventa ja sitten sen jälkeen miettii just, että tavallaan tähän voi tulla myös sitten parantamaan sitä korttia kanssa jossain kohtaa, jos kuhaa ja haukea löytyy. Mutta kyllä se 3 ahven on ainakin hyvä saada tältä alueelta. Se olisi kyllä hyvä se 1, joo. Ja ahven, mä pidin kyllä ahven tavallaan jopa niinku vaikeampan rastina, koska se ahven voi välillä olla tosi vaikea. Jos nyt saadaan 3 ahventa näin nopea, niin se on kyllä kova. Tosi vaikea kyllä sanoa, että mä sain sen mun ahvenen silleen, että mä tiedät, sä vibrasin sitä jigiä. Tuliko sulla vaan kelaukseen? Mulla tuli venealta, eli tosi niinku venealta tosi niinku hitaaseen uittoon tavallaan, koska pystyi niinku... Niin joo. No mulla tuli kans aika läheltä venettä. Jos ei mene paljon se ahvenkortti täyteen, niin otetaan keulis pois käytöstä. Se on oikeesti aika paha, jos keulis vietäs. Siihen on varmaan niin vahvasti tottunut. No siinä. Noin. Heti annoit painetta, niin Onko haavikala? on joo. Anna sano vaan sit pyydä sitä haavia, mukana varmasti erikseen kysy. Onhan haavikala kyllä. Hävitti vetää liian kovaa, jos se on se ihan hyvä. Noniin. Se kortti täynnä ahvenia. Ei mennyt ihan hirveän kauan. No kyllä sitten jonkun aikaa heiteltiin, ettei se niinku... Mutta siis hyvissä ajoin, siis ehkä siihen nähdä, että ekalla heito tuli kala, niin siihen nähdä meni kuitenkin tavallaan jonkun aikaa sit saada se 3. Joo, ei se ihan helppo leikillä tullut. Selkeästi oli hyvä taktiikka palata vähän pienentää uistinta ja saatiin nyt se 3 ahve, vaikka oli vähän pidempi hiljainen setti. Nytten ahvenkortti täynnä, eli saat 5 käyttöön ja 2D-luotaimen. Helpottaa vähän esimerkiksi kuha kivikkojen löytämistä. Kyllä, vink, kyllä. Vink. Ja nyt kun ahvenkortti tuli täyteen, niin paljon mitä sanot Jere, kun parantaa vai lähdetäänkö siirtymään? Lähdetään saman tien siirtyä, lähdetään skannailemaan vähän tuota järven keskeltä vai koetaan paikantaa sitten löytyy semmosia sopivia kivikkoja just niin. Ja vähän syvempää vettä niin sieltä. Eli kumpi, kuha vai hauki? Tai molemmat? Se on vähän molemmat, kokeillaan aikaista kuhaa kuitenkin. Tässä voisi olla seuraava spotti. Lähdit jo heittää. Joo, tuossa vähän näkyy viisos selkeästi vähän niinku kiveäkin tuossa pohjassa ja näin. Et otettiin kanssa nyt vähän jämerämmät setit tähän Curado-käyttöön. Et tää on vähän jäykempi vapaa ja jos tulee nyt kuha tai haukea, niin saadaan kunnon vastarit. Ja ei sillä, että noillakin seteillä saa kunnon vastarit, mutta näillä niinku lähtökohtaisesti on vielä vähän jäykemmät vavat, niin jos tulee parempaa kuhaa tai haukea, niin varmasti jää kyllä hyvin kiinni. No niin. Onks hyvä? On se jopa. No niin, löytyyhän se haukikin sieltä. Tultiin tähän syvänteelle. No niin. Yes. Se on kuha vaan valmis. Huhhuh. Yllättävän hankalaa nyt on jotenkin vähän... Aika paljon heitetty kuitenkin haukikammoja tälleen, niin sit tuntuu, että ei mennä löytyä. Ihan niinku tällaisen kisakalat. 70. Ei se 71, 70 senttinen hauki. Siistit värit kyllä tässä. Oh. Onks tää nyt paljon tyypillinen erämaan haukikin sitten? Tämä on aika kirkkaassa vedessä, se hauki näkee, että on lusikausi kaukaa jo. Milloin viimeksi ei tullut haspelilla haukea?
Voi olla jopa viime kesänä, niin kuin, ei kun itse asiassa viime kesänä ihan huvikseen heittelin tuo Viitasaarella, itse asiassa tuli heitelty ihan huvikseen vähän katseltua mikä meininki, mutta silloin kun kalastetaan isompaa haukea, niin silloin se tulee heitettyä vähän järeämmille kamoilla, mutta toisaalta taas tällaisessa, en mä olisi sanoa, että tämä on kisa, mutta tällaisessa kun tavoitellaan tällaista kortteja ja monta eri lajia aikaa ja niin paljon, niin lusikka on kyllä erittäin tehokas peli ja tämä on aika itse asiassa kyllä miellyttäväkin jopa heittää tällaisissa olosuhteissa, saa pitkiä heittoja ja tehokkaasti kalastettua. Oi, nyt otti. No niin, onks hyvä? On ihan hyvä. No niin, hyvä. Hyvä. Tehokkuuskin todistuu näköjään heti. Tuo on ihan haavikala. Niin hyvä. No siis haavikala se on aina se. Totta kai se on haavikala. No niin, on hyvin vääntää. No ihan hyvin vääntää kyllä. Tää nyt ehkä tää on se iso. Hauki tanssi tähän näin. No. Tää on taas vähän syvemmälle, ei päästä sieltä tuon pintaan. Mutta hava. No niin. No niin. Kyllähän se vanha kunnon. Good job. Haukilusikka. Erittäin hyvä. Oli muuten oikeesti yllättävän, pakko sanoa, hauskaa kalastaa haspelilla haukea. Painosuositus oli tässä, katsotaan nyt 21-56 grammaa. Tästä aika loistava itse asiassa tällaiseen niinku lusikan, junnupikien, vähän pienempien kumien, spinnerien heittämiseen itse asiassa aivan niinku täydellinen keppi, sanotaan näin. Ja myös niinku erittäin hauskaa kalastusta, mikä tärkeintä. Kyllä. Joo, 73 senttiä on kyllä ihan kelpo korttikala kuitenkin jo. Siinä, onko? Hyvä ahve. Mä flippaan. Oi. Tää on yli. Parantaa On. selkeästi, On ihan hyvä. selkeästi On parantaa. hyvä. Mikä oli pieni? 30? 30. Selkeästi. Joo, on tää selkeä. Siis on tää Ei oo kyllä. muutaman sentin parantaa nyt. Kyllä se parantaa. Kyllä se ihan varmasti parantaa. Ei se kyllä. Siis 2 senttiä maksaa. No, mutta se on se parannus siitä. Niin, mutta selkeä parannus. Se on ahvenen mittakaava selkeä. Katon se. Ei oo ihan 34. 32. Ei sit saa kyllä. Mitä mä sanoin? 33, on se 33. Niin oli sanomassa sitä vaan, että kyllä se vaan niin, että tämmönen perinteinen kaislikkoreunakin, niin välissä se vaan toimii hemmetin hyvin. Mä luulen, että tässä on vielä se etu, ja tässä on tosiaan se syvävesi ihan tossa vieressä. Niin aina johonkin aikaa päivästä, jos on kalaa. No niin, nyt ollaan sitten järven todennäköisesti syvimmässä kohdassa, ainakin kartan mukaan. Niin sieltä lähdetään katselemaan, jos löytyisi kivikkoa. Kunhan tietenkin talvehtii syvänteissä järvissä, mutta aika nopeasti talven loputtua, niin se liikkuu sieltä talvehtimissyvänteistä ja alkaa niinku hakea sitä kutupaikkaa. Että jostain sieltä välimatkalta se pitäisi saada narrattua ennen kuin se kudulle ns pääsee. Niin sen tyyppistä paikkaa. Ja tosiaan Pale toimii nyt tähän järven syvimmälle kohdalle. Tässä on nyt jopa vähän päälle 5 metriä. Varmasti menee yli 60 metriä vettä, niin voisi kuvitella, että tässäkin voisi olla sitten jotain vähintään eri lajeja, mutta ahventa nyt luulisi oleva ja toivottavasti olisi nyt sitä kuhaakin, että sitähän tässä nyt haetaan. Lahna! Ei kun se sulkava? Ei kun lahna. Oi. Ei ollut meidän niinku kisakortilta lahnaa näköjään, mutta ei. Siis kannattaa musta valita sellainen kevyt kuhakeppi on mun mielestä tosi fiksu, jos niinku aloittaa kalastuksen ja haluaa yhden jikikepin. Koska ei se ole ongelma, että sulla tippuu muutamia ahvenia sen takia, että se on vähän liian Ei. Se oli muuten jäätävä tälli. Oli. Mä lähtiin ihan kunnolla jarrutus, vaikka tää ihan niinku... Mitä vitsiä? Vaikka tossa on tullut niinku se hyvä ahventa, Joo.
Siis toi oli oikeesti niinku bum! Niin. Oikeastaan tosi kuha, niinku, siis melkein siis, pakko olla melkein kuha, tai sit se on hauki, mutta siis niinku, ihan skitso se isku siis silleen, että ne ahvenkin, niinku, vaikka se oli iso ahven, niin se niinku iski kuitenkin tosi pehmeästi, mutta siis tuo oli ihan raivoisku siis. On kiinni. Hauki! Ei oo totta. No. Parannus. Se on kyllä Ukraina, joo. Meillä alkoi mennä iho alle, että onko se järvessä kuhaa vai ei. Todennäköisesti ei, 81 senttiä. Menee kakkonen rikki. No siinä se on. Ei sillä ole niin väliä. Silloin oli kyllä virtaa, pakko sanoa. Meillä ehkä enää niin paljon, että kyllä se vaan, että onko se homma paketissa sitten? Kyllä se alkaa olla ja kyllä se vaan hyväksytään, että tappiomme, että kuhaa tästä järvestä ei löytynyt ja saatiin kuitenkin kaikin puolin muuten ihan ok kortti. OK kortti, eli hypoteettisilla jollain kuhilla niin melkein, no paljon me saatiin ahvenista, melkein 90 senttiä ja 80 senttiä tosta, eli 1,70. Pari kuhaa päällä, niin oltaisiin oltu joku 2,70 tai jotain, niin ainakin. Niin. Kyllä, mutta me ei ikinä saada selville, että onko tässä järjessä kuhaa vai ainakaan näin spekseillä ei pysty sanoa. Ihan hauska ja hyvät välineet oli käytössä, että sen puoleen. Oli tosi kiva kalastaa. Hauska päästä kokeilemaan vähän uutta välineistä ja tulee varmasti kyllä käyttöönkin. Kyllä. Kommentoikaa alle, kuka on se seuraava urpoista, joka vaan haetaan kotoa, random aikaa, random paikkaa ja katsotaan mitä sillä jäljellä käy. Ja pärjääkö paremmin kuin meikäläinen. Kuka se on? Laita kommentti alle.